Moro. No, nyt saatatte miettiä, että minkähän takia mä oon täällä pihalla lomapäivänä, no ennen 8-7 herännyt ja tässä Mustangin edessä seisoskelen, niin se johtuu siitä, että nyt lähdetään pienelle road tripille tonne Etelä-Suomeen Kouvolaan. Mä oon tehnyt vanteista ja renkaista kauppaa tähän autoon pitäisi hakea semmoista 19 vanteet tähän, orkkisvanteet noilla kesäpyörillä. Ja sen takia, että mulla ei ole tähän talvirenkaita, niin mä ajattelin, että mä vaihdan näihin 18, mitkä tässä on alla, niin sitten talvirenkaat myöhemmin ja sitten ne tulisi kesärenkaiksi sitten ne, mitä nyt käydään hakemassa. Ja otanpa teidät mukaan nyt sitten, eli lähdetään ajelemaan. Katsotaan, löytyykö meiltä nyt virtaa täältä kuinka. 491 olisi nyt tuo range, mitä se tarjoilee. Okei. Viimeksi taisi näyttää 503, kun mä ekan kerran latasin tämän ihan täyteen, niin ei siinä. Lähdetään katselemaan, että minkä tuolla pääsee. Hyvin näyttäisi toimivan tää lataus täällä. Mä laitoin tuolle USB-C ja A tuolla niin Dronen akkuja tuohon lataukseen, niin vaikka ei ollut autossa virrat päälläkään, niin se lähti kiltisti lataamaan tuota äsken. No niin. Oon mä tässä Jalasjärven tienoilla, eli asiat ei ole aivan huonosti ja on päästy vähän niin vauhtiin tämän homman kanssa. Ja mulla on täällä nyt sitten vesipulloa löytyy. Sitten tuolla pikkumyymukissa on mun kahvit ja sitten mulla oli täällä oikein eväspussukkakin mukana. Mulla meni vähän myöhään eilen illalla. Mulla oli nosturilla ja tutkin siitä niitä laitettavia juttuja vähän, niin mulle oli laitettu jo valmiiksi sisällä sit eväspussia vähän ja jääkaappiin tehty leipä valmiiksi, niin ai että kyllä oli helppo lähteä aamulla nyt sitten, kun sai vaan viritellä nuo tuosta kuntoon ja kamerakamat kyytiin ja ei muuta kuin tien päälle. Ja nyt tosiaan tällä hetkellä näyttää, että meillä olisi perille 379 kilometriä. Akussa on 97% virtaa ja sillä pääsisi 463 kilometriä tuolla, mitä meillä akusta löytyy. Eli joku vajaa 90 kilsaa olisi vielä perillä niin kuin rangea, jos tämä pitäisi paikkansa ja ajaisin sinne asti lataamatta. Mä luulen, että mä jonkun pienen stopin teen jossakin kohtaa ja otan jotakin ehkä pientä syötävää ja vessatauon ja otetaan siitä sen verran, että sitten saadaan tulla jonkun matkaa takaisinpäin sieltä ennen kuin sitten tulee se isompi lataus, että kyllä mä sitten jonkinmoisen lounaan tai myöhäisen lounaan syön sitten jossakin kohtaa, mutta ehkä alustava ajatus on, että mä tekisin sen vasta sitten takaisin tullessa. Maha voi tietysti olla eri mieltä jo aiemmin, niin voi joutua muuttamaan tätä suunnitelmaa, mutta mä tuossa myyjälle lupailin, että mä olisin siellä noin 1 perillä sitten, niin siinä ei kauheasti meillä ole semmoista niin kuin latailu- ja syömisvaraa tässä aikataulussa, että siinä on sellainen nyt ehkä 15-20 minuuttia sitten. Tai en tiedä, mitäs tämä Apple CarPlay meille täällä lupaili. Perillä 12.47, no siinä on 13 minuuttia. Ei siinä kovin paljon kyllä syöpötellä. Niin 4 tuntia 20 minuuttia. Joo. Mä nyt just vasta yhdistin tämän CarPlayn tähän autoon, niin katsotaan, mulla ei tästä oikein vielä kokemusta. Mulla ei ole aiemmin siis, en ole käyttänyt tietysti Teslan kanssa, siellä on omat navit ollut käytössä ja tällä autolla mä oon aikaisemmin testannut vasta sitä auton omaa navigaattoria, joka nyt on kohtuu toimiva, mutta se kartta on vähän huono, jotenkin se ei muista oikein näytä kauhean kivasti niitä paikkakuntia, jos sitä rupeaa selailemaan sieltä niin kuin noin muuten, että mihinkähän tässä haluaisi mennä ja muuta, niin ei ollut aivan niin kiva, mutta kyllä siellä perillä löysi ja suomenkielinen selostus ja vaikutti, että osaa hyvin ton akun sulamisen myöskin siinä laskeskella ja sillä lailla, niin mikäs siinä? Tämä nyt ei kai sitten osaa sitä laskea, kun tämän kautta navigoidaan, vai osaako? En tiedä. Se ei nyt ainakaan, en tiedä onko sillä nyt joku paikka, mistä sen näkisi nyt, kun ei käytä sitä tämän auton omaa navigaattoria. Ehkä se tässä selviää matkan aikana, mutta osaa se tuolla näyttää ainakin tuolla pikkunäytössä toki ton jäljellä olevan matkan ihan oikein, että kyllä se varmaan aika hyvin syöttää niin sinne autolle dataa, mitä täällä CarPlayn kautta tulee, mutta niin. Joo. Ei tässä mitään. Ajellaan menemään. Mitä se sanoo? Käänny vasemmalle tielle Kolmostie. No niin, Kolmostielle sitten hetken päästä. Mut joo. Tämä nyt
aivan varsin tarvitsin aurinkollisia vähän siinä rajoilla. Aika tämmöistä pilvistä on, matalalla pilviä ja kyllä täällä varmaan voi vettäkin tulla jossain kohtaa. Että ei siinä, ei se meitä haittaa. Mitään muuta mulla ei tässä nyt oo suunniteltuna muuta kuin että haetaan ne pyörät ja tullaan takaisin ja kyllä tossa niin kuin jotain tiettyjä stoppeja olisi mahdollista tehdä, että kyllä tuolla suunnalla mihinkä ollaan menossa niin on sukulaisia ja näin, mutta nyt ei varmaan ole semmoselle aikaa, että aika pitkä päivä tästä tulee joka tapauksessa, niin olisi sitten jollakin oli järkevään aikaan kotona. Oli tuossa puhetta eilen, että olisiko tästä voinut tehdä tämmöisen niin kuin lomareissun jollakin lailla, että oltaisiin oltu yötä jossakin ja vähän yhdistetty tähän jotakin muutakin, mutta jotenkin nyt sitten tuntuu, että nyt oli vähän tämmöinen lyhyt aikataulu sitä ruveta pohtimaan, kun eilen illalla vasta tämän homman niin kuin tässä lukittiin, niin ajattelin, että mä hoidan tämän nyt tästä alta vain pois. Ja sillä hyvä ja tehdään muut retket sitten erikseen. Joo, tässä on tämä suora, miksi sitä nyt sanottiinkaan, että tässä on aina tulvii. Sitten kun on se aika, että tulvii, niin tässä ympäristössä, mutta nyt ei ole se hetki. Pitäisikö mun vähän hörppiä kahvia, kun sitä kerran oli mukana, niin mä ajelen nyt tällä adaptiivisella vakkarilla tässä menemään ja se on ihan mukava kyllä. Mulla on jopa tämä kaistavahti päällä nyt tässä, mikä on ehkä ihan hyvä näin, kun välillä kameralle tässä höpöttelee, niin se pikkasen auttaa sillä, että voi välillä jopa sekunnin 2 katsoa tuonne kameraankin, niin ei heti autoa pöpelikös sitten, mutta niin. Tuolla pienemmillä teillä se ei ole aina niin kauhean mukava, että se ei aina oikein löydä. Otetaan nyt. Joo, nyt se otti kiinni. Aika keskelle päästi tuossa kohtaa menemään, mutta tämä on siis toimii aika kivasti. Ja jos mä täältä hellästi vähän niin kuin pidän näin kiinni, mun ei tarvitse juurikaan ohjata, että on niin kuin ihan niin kuin se Teslan autopilotti niin kuin Suomi-oloissa, että ei tää ole yhtään sen kummempi, niin en kokenut siitä mitään valtavia elämyksiä niin kuin sen 3 kanssa ajellessa. Ja tää on kyllä musta hyvin vastaava. FSD tietysti sitten erikseen, jos se joskus tulee Suomeenkin saataville, mutta niin kuin, ei se tämän kummempi siinäkään mun mielestä ollut. Että vähän kun pitää ratista kiinni, antaa vähän inputtia sinne siitä, että sun käsi siinä, niin se aika hyvin pitää auton kyllä tässä kaistojen välissä. Ja homma toimii, jos semmosesta tykkää. Mutta ei kaikki varmasti tykkää, kyllä mäkin välillä tykkään laittaa se pois päältä. Ja saa sitten ajaa ihan itse, ettei se nypis sitten jatkuvasti. Katsotaan nyt tää levikekohta esimerkiksi, niin ota hallinta. Joo, se ei oikein tykännyt tuosta, että kun pääsi toi oikeanpuoliset kaistaviivat katoamaan tonne, kun tuli toi levennys, niin sehän sitten tuumasi, että nyt en voi hyvin. Mutta palautti kyllä nyt sitten heti taas, kun se kohta meni ohi. Adaptiivisella vakkaralla saa määritellä tosiaan, että mikä se paljonko yli rajoituksen se laittaa. Että mulla nyt tulee niinku 5 yli, että 85 se nyt ajaa tässä 80 ja tuleeko ei, niin ei tulee ja joo, toi vaan 80. Mutta tää tosiaan tämä nopeusrajoitusten tunnistus toimii kyllä aika hyvin. Väittäisin, että toimii paremmin kuin siinä Model 3. Ja tässä tuli semmonen joku päivitys nyt, minkä tuossa asensin joitakin päiviä sitten. Sen pitäisi ennakkoon reagoida noihin nopeusrajoituksiin. Mä oon kerran nähnyt sen tekevän sen, kun ajoin tuolla isolla tiellä ja 100 putosi 80 rajoitus, niin se selvästi ennakkoon pudotti sitä, mutta sen jälkeen mä en ole sitä kertaakaan kyllä nähnyt, että se olisi sitä tehnyt, että aina se vasta merkin kohdalla hidastaa tai kiihdyttää. Mikä on vähän tietysti tylsää välillä, niin kun, että joo, voisi reagoida vähän ennemminkin, kun aina välillä niitä kameroitakin sitten on kohta siinä merkin jälkeen, niin se ei sitten välttämättä ole kauhean kiva, että siinä kohtaa vasta auto rupeaa hidastelemaan. Mutta nyt tuolla menee vähän niin Jyväjenmaria edessä, niin mikä tuo? En tiedä, jotakin täällä vedetään, niin aitaanpas no aivan itse hetken aikaa. Ja joku kärry vissiin on traktorin perässä, pitää tuolla välissä on jotakin vehkehiä kanssa. Kyllä tällä aivan hyvä tämä ohituskiihtyvyys on niin kuin tässä takavedossakin, että se 294 heppaa kun tässä nyt oli, niin ei ole mikään räjähtävä kiihtyvyys, mutta riittää vallan hyvin. Kilometri. Käänny vasemmalle tielle 3. Sitten olisi jalastuuli ja käännymä vasemmalle. Ja että kyllä se tietysti sen nelikon
oliko sitten 351 heppaa, mitä siinä oli, niin joo, kiinnostaisi ja houkuttaisi, mutta tässä kohtaa se nyt sitten vähän olisi budjetti karannut. Tai sitten jos pitää tosiaan ottaa enemmän ajettu selvästi, niin ajattelin, että kokeillaanpas nyt vielä. Mä en ole vielä niin fiksautunut siihen nelivetoon, kun vasta nyt Käänny vasemmalle tielle 3. tie. lyhyehkön aikaa on ollut se neliveto tuossa, niin katsotaan, jos tässä vielä oppisi takavetoonkin takaisin uudestaan. Kyllähän Bemarimies aina takavedon kanssa pärjää. Täällä on pitkää kuljetusta. Mutta joo, pistetään välillä kameraa kiinni, niin palataan kohta, kun mulla on taas jotenkin asiaa. Niin, Parkano on ohitettu. Meinasin laittaa kamerat ja muut päälle tuossa niin, että Parkanon keskusta näkyisi, mutta ei paljon näkynyt, kun tuo oli sammunut tuo GoPro. Kokonaan ei lähtenyt tuosta tallennusnapista käyntiin. En tiedä, toivottavasti ei ole tiltannut. Mun piti vetää vähän akkua pois ja panna takaisin sinne. Että oliko jäänyt äskeisestä pätkästä tuolla sitten Jalasjärven tienolla kuinka paljon pois, niin toivottavasti ei aivan kauhean paljon, mutta aina nämä on kivoja vehkeitä nämä GoProt. Suosittelen lämpimästi kyllä. Mutta niin. Nyt on ajeltu joku 100 kilometriä tässä varmaan hyvin karkeasti ja meillä on 20% lähtenyt tuosta akusta, eli se näyttää nyt 80. En tiedä näkyisikö se yhtään tuolta ratin takaa tuossa kamerassa, välttämättä ei. Mutta kuitenkin niin matkaa on jäljellä tuossa 300 vielä ja kulutus on ollut kyllä ihan miehekästä, että kyllä tämä aika juoppo on tämän sähkön suhteen tämä auto, että tuolla näkyy 20 kilowattituntia kulutus nyt tälle retkelle tähän mennessä ja toi vähän yksinkertainen toi mittari, se 1 kilowattitunnin tarkkuudella vaan antaa tuon lukeman tuonne, mutta että 20, niin ei se nyt kauhean hyvä oo, mutta tietysti vertailukohtana tietysti kun käyttää tässä nyt sitä Model 3, niin ei millään tapaa reilu tietysti ole tälle autolle, että onhan tää niinku ilmanvastus on aivan niinku huomattavasti suurempi, tämän otsapinta-ala on aivan eri lailla tässä autossa ja vaikka tuo peräosa niin kuin näyttää kupeamaiselta, niin sehän ei oikeasti ole niin laskeva, kun siellä on se mustalla värillä tehty se pieni jekku sinne ylös, niin senkin takia ei tämä ole aivan niin aerodynaaminen, mitä joku toinen auto sitten voisi olla, niin. Mutta joo, iso akku kompensoi tietysti hyvin, tai ainakin jossain määrin, niin katsotaan nyt miten tässä mennään, että on tuo kulutus ollut vähän suurempaa tähän mennessä, mitä on tuo arvioinut tuo meidän mittari tuossa, että katsotaan nyt sitten missä kohtaa ladataan, mutta en tiedä, tuossa Ylöjärvellä voisi olla nätti ladata ehkä, mutta se on ehkä vähän liian aikaisin sitten sen suhteen, että kun akussa on vielä aika hyvin jäljellä siinä kohtaa, että kuinka nopeasti se sitten lataa. Mutta kun ei kauheasti ole kokemusta näistä pikalatauksista tämän kanssa, jos ollaan tarkkoja, niin ei yhtään, en ole kertaakaan tätä vielä DC-laturilla ladannut, niin ei oikein tiedä. Toivottavasti ei muuten tule mitään ongelmia, kun ollaan kaukana kotoa sitten hetken päästä kun ladataan, niin. Mutta ei kai. Mutta tosiaan, joo, ihan kiva on ollut körötellä tähän asti. Tämä penkki niin ei tosiaan ole mun lemppari, että mieluusti haluaisin tähän jonkun paremman istuimen, mutta kun ei niitä tähän autoon saa, niin ei voi mitään, että olisi kovettu projekti tietysti tähän retrofita tai joku Bemarin sporttipenkki tai komforttipenkki, mutta ei se ehkä aivan tosielämässä niin näppärästi onnistu, kun kuitenkin ne sähköt on sillä lailla kytköksissä tähän auton sielun elämään, että pitäisi olla niin samantyyppiset ne säädöt, että se toimisi sitten nämä kaikki niin kuin profiilit ja muut mitä autossa on, niin mä luulen, että se on aikamoinen projekti edes niin kuin haaveilla semmosesta, niin enemmän nyt sellaista oikeasti tee, mutta sitten tää olisi kyllä kiva, jos tässä olisi hyvät penkit, niin yksi tommonen puute korjautuisi niin välittömästi. Mutta kyllähän tällaista niin kuin pitkää matkaa niin kuin aivan eri lailla mukavaa on päästellä kuin sillä vanhalla Model 3, että äänitaso on niin kuin huomattavasti hiljaisempi. Ei ärsytä ollenkaan, vaikka täällä 100 päästelee menemään, niin ei mitään ongelmaa, ei tule sitä rengasmelua samalla lailla mitä siinä tuli.
Että vaikka ne uudemmat Teslat tietysti on hiljaisempia jossain määrin, niin mä luulen, että ehkä vasta sitten tämä uusin versio olisi semmoinen, missä se äänitaso varmaan on niin kuin kenties tätä luokkaa, mutta en tiedä. Mutta se ainakin se 2019 kolmonen, niin on se kohina siinä aikamoinen kyllä. Varsinkin takapenkillä, että se on jopa aika sietämätön mun mielestä niin kuin kovissa nopeuksissa. Mutta tämä on hyvin letkeitä. Tää alusta on tällainen, se voisi olla vähän niin kuin, no en mä tiedä, ei siinä tarvitse välttämättä olla edes pehmeämpi mun makuun, mutta se on vähän pompottava. Eli varmaan niin kuin iskareissa jotakin niin kuin tekemistä voisi tavallaan vielä olla, että en mä tiedä, onko se sitten joku niin kuin paluuvaimennus vai mikä se on, että se niin kuin tavallaan ottaa sen iskun ensin hyvin, mutta se pikkasen jää niin kuin mun mielestä, sillä siihen tulee semmoinen niin kuin lisäpomppu, mitä ei tarvittisi tulla. Niin, että on esimerkiksi noissa vakkilaisissa mun mielestä niin paremmin onnistuttu siinä, että niissä ehkä se alkutuntuma on samantyyppinen, mutta sitten se niin kuin, siitä jää se pomppiminen pois. Niin. Mutta en mä tätä suuremmin moiti kyllä, ei se ole mua nyt vielä ainakaan vaivannut. Jossakin arvostelussa joku on sanonut, että niin kuin se voi pitemmän päälle ruveta vähän ärsyttämään, mutta ei vielä ainakaan mua ärsytä kummemmin kyllä. No, tämä on niin paljon mukavampi, mitä se Tesla oli kuitenkin. Ja kun mä oon tottunut ajamaan aika matalilla ja jäykilläkin autoilla, niin vaikka mä nyt sitä ehkä käyttöautoon semmoista toivon, niin ei se ehkä niin aivan äkkiä käy mun hermoille sitten kuitenkaan. Tulee vaan sieltä Mersu meistä kohta ohi. Saa nähdä. Ei tullut vielä ainakaan. Se on joku vähän madallettu Mersu vissiin, mikä tuolta takaa tulee. Nopeusvalvontakamera edessäpäin. Toi on ihan kiva toi Apple CarPlay kyllä tossa, että se ilmoittelee noista nopeuskameroista sitten, niin saa aina tsekata sitten viimeistään siinä kohtaa, että onkohan tää tunnistanut nopeusrajoitukset oikein, että ehtii vielä jarruttaa, jos huomaa, että nyt on sekä kuski että auto ollut vähän unessa, niin ei ole toki semmoisia tilanteita nyt tullut, mutta se on kuitenkin mukava. Mutta jatkamme ajelua tässä ja vähän jo välillä aurinkoakin on näkynyt tuolta jostakin pilvien välistä. Otin kyllä aurinkolasit tuossa pois jo, mutta eipä siinä. Palaamme taas kohta. Ja sitten saavutaan tänne Rechargein laturille ja piuha kiinni ja sieltähän rupeaa tulemaan tavaraa. Aluksi aika hitaasti. Vähitellen tuosta kiipii, että nyt siellä on päälle 60 kilowattia. Mutta ei varmaan kyllä 100 asti päästä tässä nyt. Sen verran on paljon tavaraa vielä tuolla akussa. No päälle 80 kuitenkin. Siihenkö jäi? Joo, näyttäisi, että se ei tuosta nouse enempää. Joo, pienenee vaan näköjään. Mutta kyllä tuolla tahdellakin jotakin sieltä tulee, niin eiköhän anneta sen hetki siinä ruuskuttaa ja käydään tuolla sisällä. No niin, ja sitten palaillaan pikkuhiljaa autolle päin takaisin. Tuolla se näyttää edelleen möllöttävän. Ei ole lähtenyt vielä omipäin kotia. Tuolla olisi noita Teslankin latureita tuolla päässä. Sielläkin näyttää ainakin pari autoa olevan 3 vissiin latauksessa tuolla. Mutta nyt ei menty sille tällä kertaa. Katsotaan mitä on saatu aikaiseksi tänne. Kai siellä tuulisesti jotakin pientä on kuitenkin tullut tässä ajassa. No niin, mitäs tämä sanoo? 63 se siellä rouskuttaa ja 75% on nyt varaus, eli reilu 9 kilowattituntia näköjään on saatu. Noin, 77 oli kun pistettiin lataus poikki ja 10 kilowattituntia tuli reilu.
luukut kiinni. Nuo No manuaalisesti. niin, siinäpä otettiin virtaa tuossa Ylöjärven juustoportilla pikkasen. Reilu 10 kilowattituntia nappasin siitä. Ei mitään järkeä sinänsä niin kuin auton puolesta olisi ollut tehdä stoppia tuossa kohtaa, mutta kun oli pakko päästä vessaan, kun mä oon tuota kahvia tässä hörppinyt alkumatkasta ja kotona ennen lähtöä, niin tällaista tää sähköautoilu on, että koko ajan pitää pysähtyä, mutta ei kylläkään auton takia, vaan kuskin takia. No joo, mutta ehkä olisin hetken vielä pärjännytkin, mutta en nyt sitten taas oikein tiedä, koska olisi tullut sopiva stoppi, niin tuli tuossa helposti niin kuin aivan väylän vieressä ja tiesin, että siitä paikkoja varmaan hyvin lataukselle löytyy, niin kuin olikin tuossa Rechargella oli tilaa ja Tesla-latureissakin oli hyvin tilaa. Siellä oli 2-3 autoa, mitä siellä oli latauksessa, mutta että niin, mä oon kyllä sen appin jo laittanut siinä, kun Teslan, tai siis ton Model 3 poistin sieltä appista, niin virittelin jo silloin valmiiksi ja jätin sen Teslan appin tuohon, että voi sitten silläkin tarvittaisi ladata tätä Fortiakin, jos siltä näyttää. Mutta tässäpä sitä mennään. Huomasin äsken, että mitä tämä on niin kovin kirkas tämä näkymä tästä GoPro Hero 6, mikä tässä eteenpäin kuvaa tuossa vain, niin siellä oli joku EV-kompensaatio plus 1.0 päällä, niin ei ole ihme, että vähän mennessä palaa puhki tuo näkymä tuosta ikkunasta, niin jos se aiempi näyttää vähän rumalta, niin se johtuu sitten siitä. En tiedä, miksi mä oon joskus semmoisen sinne laittanut, mutta näköjään oli. Ehkä sillä on joku tarve ollut. En ole näitä asetuksia tutkinut tarkemmin. Mä luulin, että nämä on niin kuin aika lailla valmiit, mutta ei näköjään. No joo, ehkä se saa editissä säädettyä. Mut sitten jatketaan ajelua. Nyt näyttää siltä, että meidän range on 348, eli saatiin siitä jonnin verran nyt sitten lisää ja määränpäähän 218, että meillä on 130 niin kuin ylimääräistä tuossa, että no paniikkia, että aivan huoletta voidaan päästellä suoraan perille ja sitten vasta sen jälkeen katsella latauspaikkaa, kun siitä lähdetään. Mutta katsotaan mitä tämä aikataulu, nyt tää näyttää 12.59 perillä ja niin sehän kuulostaa ihan ok. Mä voin ehkä joku pikku stopin keritä vielä ottamaankin jossain kohtaa, jos tarvetta tulee. Niin. Mutta tuon verran sai tuossa. Tuo oli tosiaan täysin epäoptimaalinen. Mulla oli ihan liikaa akussa varausta, kun siihen mentiin. Ja toisaalta mä en ollut akkua myöskään esilämmittänyt. Niin ei nyt kyllä saatu niitä nopeuksia, mitä olisi niin kuin voinut saada. Että katsotaan sitten tässä myöhemmin paluumatkalla, jos suunnittelisi vähän järkevämmin sen latauksen, niin voisi saada vähän parempia lukemiakin, että saataisiko niitä sitten sieltä jotakin 130 kilowattia, niin en tiedä, mutta olisi se mukava kokeilla. Niin katsotaan kuinka onnistuu sen osalta. Tää oli nyt vähän tämmönen extempore stoppi, kun sitäkin huomasin, että tämähän tuli vähän niin kuin yllättäen vastaan jo tämä paikka, niin että kyllä mä stoppaan tuohon kuitenkin sitten kaikesta huolimatta. Mutta niin kuin näkyy, niin en mä oikeastaan kävin vessassa ja hetken käppäilin siinä, katoin, että ostasinko siitä jotain mukaan siitä puodin puolelta, mutta en sitten ottanut ja sitten vaan autolle ja auto irti ja kuitenkin tuossa nyt jonkun verran saatiin jo rangea sitten, että vaikka oli tämmönen hitaasti lataava auto ja sillä vielä niin kun latauksena tämmönen epäoptimaalinen hidas lataus, niin kyllä siinä aina jotakin jo kyytiin tarttuu. Nyt muuten tosiaan huomasin, että kun mä tuossa alkumatkasta vasta niin kun jotain annoin lupia tälle CarPlaylle ja muulle, niin se jotenkin yhdisti tämän auton tiedot niin kuin sinne, niin nyt se osaa näyttää täällä sitten tämän akun varauksenkin, että se näyttää mulle täällä nyt, että 29% varausta kun perillä nyt täällä ihan niin kuin tässä infonäytössäkin tuolla CarPlayn puolella, niin se on hyvä. Täällähän paistaa jopa aurinko, pitää vaihtaa vissiin arskat päähän ja jatkaa ajelua eteenpäin, niin otetaan vaikka pieni tämä timelapse tässä kohtaa ja jatketaan kohta taas. No niin, hypätäänpäs kuviin taas tässä kohtaa.
nyt ollaan aika lailla täällä niin kuin, no ei ihan Tampereen ja Lahden puolivälissä, mutta sitä lähestytään, että tuossa taisi Hauho olla niin kuin seuraavana tulossa. Saattaa ehkä vähän tuota karttaa täältä näkyä, kun käännetään, niin tuolla mennään tällä hetkellä. Hämeenlinna tuolla koillisessa näköjään, tai no niin, karttaa meidän suunnasta, ettei ne ilmansuunnat pidä paikkaansa ollenkaan, mutta no joo, me ollaan nyt tultu sellainen 60-70 kilometriä, oho, mihin se on se tuolla. 68 kilometriä on tultu sieltä pikaiselta lataustopilta, mikä pidettiin siinä, niin mä halusin nyt sillä tässä vaan kommentoida, että toi kulutus on nyt 15 kilowattituntia per 100 kilometriä nyt siitä latauksesta mitattuna, eli nyt on 25% pienemmällä kulutuksella menty mitä se alkumatka, ja aika iso ero, ja varmasti syy nyt on pääasiassa siitä, että nyt on ajettu vähän hiljempaa. Täällä on selvästi enemmän nyt 80 rajoitusta ja sitten 60-50kin tuossa, oliko se siinä jossakin Kangasalan paikkeilla, missä oli vähän sitä hitaampaa menoa sitten ja vähän ennen sitä, niin selvästi on kulutus nyt pienempi, että tossa, no nyt toi range näyttää tästä 309 kilometriä, että tossa olin tullut jo aika pitkän matkaa, niin se edelleen näytti sitä 3500, mitä se aika lailla näytti siinä, kun lähdin siitä latauksesta muistaakseni, että paljon se vaikuttaa tämä nopeus, ja ymmärtää, että varsinkin tämän mallisella autolla tosiaan, kun se ilmanvastus varmaan on kuitenkin kohtalainen, niin tää on tämmönen, no ei nyt aivan niinku tiiliskeven mallinen, mutta kuitenkin niin on sillä iso vaikutus, että tuohan nyt on jo ihan miellyttävä lukema tuo 15, että jos ajastelee sitä vähän maltillisempaa vauhtia, niin huomattavasti pitemmälle pääsee kuin se, että päästellään 100 tuolla sitten menemään tai vielä kovempaa. Niin tuon halusin tässä nostaa vaan esiin, että jos se tuntuu, että sitä meni siinä alussa sitä mehua aika paljon, niin nyt sitten, tai ei sähkö ole mehua, mitä se voisi olla, elektroneja meni siinä paljon, niin nyt sitten on mennyt vähemmän. Ja että tällä rauhallisemmalla matkavauhdilla pääsisi kyllä aika pitkälle, että varmaan se 500kin voisi olla tosiaan ihan realistinen, että nyt ei varmaan ihan siihen päästä niin kuin tällä ajolla tai tällä matkalla, mutta aika kivasti kyllä menee, että kyllä tämä edelleen tuntuu siltä, mitä niin kuin etukäteen ajattelikin, että se, että tämän saa ison akun kotona vetää täyteen, niin sillä kyllä aika hyvin tätä matkaa taittaa sitten, että kun niitä taukoja kuitenkin täytyy jossain vaiheessa pitää. Fakta on se, että jos mä jaksan sinne yhteen asti tällä nyt ajella, niin kyllä mun niin jäätävän kova nälkä on sitten jo siinä kohtaa, että sitten sitä pitempää stoppia on kyllä pakko alkaa katselemaan, ja akun puolestahan mä voin sinne ajaa perille ihan hyvin nyt, vaikka ei ole tehty kuin se hyvin pikkuinen lataus tossa, ja ilman sitäkin oltaisiin varmaan päästy, niin ei tämä niinku kauheasti tämä eteneminen niinku huoleta, että vaikka sillä Teslalla, kun ne stopit oli sillä lailla vielä tehokkaampia, että sen 3 kun kytki aika tyhjällä ja lämpimällä akulla laturi, niin se ottaa sen 250 kilowattia, niin se oli kyllä sellaista kyytiä tosiaan sille akulle, että siinä ei kauan nokka tuhissu, kun siellä on taas niinku hyväisesti virtaa jatkaa sitä touhua, mutta tää on sitten erilainen filosofia. Tällä pääsee niinku kohtuu pitkän siivun, ja sitten pitää jossain kohtaa ottaa se vähän pitempi tauko ehkä, tai sitten niitä pieniä taukoja aina silloin tällöin. Mutta katsotaan, ei tunnu ollenkaan niinku työläältä tämä eteneminen mun mielestä niinku toistaiseksi ainakaan. Ja näin edes niinku yksin ajaessa, että jos miettii, että me lähdetään sitten koko porukalla ajelemaan 5 henkeä tällä pitemmälle, niin Nopeusvalvontakamera edessäpäin. kiitos. Niin kyllä sitten niitä stoppeja nyt vielä enemmän ehkä tulee, mitä sitten näin yksin ajellessa pystyy. Mutta että ihan hyvältä vaikuttaa. 64% nyt varaus tällä hetkellä, ja sillä tosiaan päälle 300 nyt sitten tällä tietoa pääsis, mutta nopeushan vaikuttaa, ja tämä tosiaan ennusti tämä meidän Navigazioni täällä Applen kautta, että me oltaisiin 32% varauksella sitten perillä. Että ihan hyvin on särkymävaraa siinä sitten vielä katsella se seuraava latauspaikka, jos ei ehditä ladata ennen. Hyvä, mutta nyt on taas höpisty aivan liikaa, niin pistetään hetkeksi suu kiinni ja palataan kohta. Joo, aletaan olla vissiin tässä Lahden paikkeilla nyt sitten. Ja 240 kilsaa näyttää
meidän kantama tällä hetkellä ja 81 olisi nyt sitten tonne maaliin. Niin ihan hyvältä näyttää edelleen sen osalta. Ja tässä ei oikein ole tapahtunut mitään ihmeempää, että rauhallista ajelua. Vähän jotain piti ohittaa tuossa äsken, mutta ei tässä ole muuta kuin vain sillailla ja päästellä menemään ja vähän kuunnella musiikkia. Niin tämä on vallan mukavaa ja aurinko paistaa, nyt on hyvä keli, että miettii mitä siellä oli kun lähdettiin, niin oli aika paljon synkempää, niin nyt on taas tämmönen kesäinen päivä jälleen kerran tällekin päivään tässä, niin aivan hyvä. Jaha, ja sitten päästiin näköjään tunneliin taas. Nehän on aina jänniä, ainakin jos on 7-vuotias. On taas vähän oudompaa seutua mulle, että harvemmin tulee täältä kyllä ajettua, tai siis en muista kyllä koska olisin täältä ajanut. Ehkä, onko ikinä. Mutta kun Tampereelta tulee aina yleensä mentyä suoraan niin kuin Helsingin suuntaan, niin tää oli nyt sitten vähän eri tällä kertaa. Poistu liittymästä 17 tielle valtatie 12 suuntaan Kouvola. No niin, kohta pitäisi muistaa kääntyä näköjään. Mä en tykkää korkeista paikoista siis ollenkaan, niin mä en tykkää tällaisista rampeista edes, mikä tässä on, jotenkin tuntuu epämiellyttävältä. Mikä on tietysti mielenkiintoista, kun joskus purjelentoakin on hetken aikaa harrastanut, mutta näin se vaan on. Silloin ei ollut sitä ongelmaa. Ja tätä kaistaa vissiin jatketaan sitten Kouvolan suuntaan. Käytä oikeanpuoleista kaistaa ja poistu sitten liittymästä 17 tielle valtatie 12 suuntaan Kouvola. No, se on juuri näin. Kyllä se auto huomasi, vaikka toi satasen plakaatti oli tosi vinossa tuossa, niin kyllä se sen näköjään pongas. Ihan hyvä. Taas tuota cruisea tuosta hetkeksi pois. Näin kun mennään tavallaan niin kuin jenkkiautolla, niin eikös nyt saa sanoa cruiseksi toisaalta eikä vakkariksi. Cruisesta tulee Tom Cruisen lisäksi mieleen aina toi Ritari S, että sillähän oli se. Eikö silloin oli cruise-moodi kanssa siinä kitissä, että sitten aina siinä oli vielä vaijerilla kaasu, niin näki kun se kaasupoli meni syvemmälle. Ei ollut mikään drive-by-wire millä silloin. Jatka suoraan. Vaikka muuten oli kovin teknistä. Joo, ei mitään. Jatkan ajelua. Sitä on jäljellä tunti, niin sitten ollaan perillä ilmeisestikin. Ja mikäs täällä menee joku infraputiikki siinä ajeli. Sitikan pakulla. Tietyö edessä päin tää auto muistuttelee täällä jatkuvasti ja kyllä täällä aina välillä on vähän ollutkin. Mutta tässä kohtaa taas moro ja kohta jatketaan. Picking up the bread and wine like we've done a million times before. And I never get tired, 'cause you're my piece of heaven on earth. Oh, you make it all worth it. You're the reason I keep hitting snooze just to stay next to you. Vielä yksi pikastoppi tuli tuossa ennen määränpääntä. Tämä taisi olla Kausalan ABC Iitissä ja tuolla nyt kävin lähinnä sitten vaan nappaamassa vielä vähän evästä kyytiin. Eli purkitettua energiaa. No niin, nytpä onkin sitten jo lasti kyydissä tuolla niin kuin takana. Huomaatte, tuolla aika paljon tilaa vaan vei noin 19 renkaineen, että kyllä ihan hyvä oli, että ei ole muita kyydissä. Nyt olisihan tuo etupenkki vapaana, mutta ei tuolla takana ole ketään, kun sitäkin tuossa vähän pohdittiin, että olisiko meillä tullut tuo nuorimmainen tuossa vaimon kanssa mukaan sitten tälle hakureissulle, mutta ihan hyvä, että ei niin tehty, koska kyllä noin vie aika paljon tilaa. Mutta joo, kurkataanko? Tästä vähän nähdään ovesta, eli 19-set tämmöiset orkkisvanteet ja näissä oli oikein mukavasti pintaa vielä kumeissa. Mitäs nämä kumit nyt oli sitten Bridgestone Turantsat, mutta mihin nämä on koko? Tuolla 225 5519. Jes. Tuosta näkyy vielä vähän paremmin.
hyvässä kunnossahan nämä näyttää olevan, niin kuin tuossa myyjä sanokin, niin ei muuta kuin suoraan alle sitten vaan, kun sen aika tulee, mutta täällä on tosiaan nämä Orkis 18 nyt alla ja katsotaan saako mä ajettua nämä loppuun sitten. Nämä täällä nyt on vielä, tähän tuolla olisi. Varmaan 5 milliä, 4-5 milliä ehkä pintaa tuolla vielä, niin jos ne menisi tänä kesänä aika loppuun, niin mä paan näille sitten talvikumit. Mä oon vähän miettinyt, että laitaisiin nastarenkaat, mutta katsotaan nyt kuinka sitten käy, mutta nyt kun on takaveto kyseessä, niin se voisi ehkä vähän houkuttaa. Ja kuitenkin tää on aika hiljainen auto, niin tässä voisi ehkä ne nastakin mennä. Mutta mä lähden hakemaan nyt jotakin ruokaa. Tossa näytti olevan Korian ABC ainakin semmonen, missä oli ihan vakuuttavan näköiset lataustolpat ja sieltä sitten toivotaan, että sieltä saa jotakin ruokaa. En tiedä saako lounasta enää, mutta mä menen katselemaan, koska nälkä alkaa olla aika väkevä tässä kohtaa. Rangea pitäisi olla ihan hyvin, katsotaan vielä miltä se näyttää. Tuossahan tuo, eli 174 se lupailee vielä, että tästä päästäs, niin ei ole mitään ongelmaa löytää laturia tuolla kantamalla. Ja siinä tosiaan kun otin sen 10 kilowattituntia siinä Ylöjärvellä, niin siitähän me saatiin semmonen joku 50-75 kilometriä lisää tuota rangea, niin siitä voi nyt päätellä, että jos me ei iltaisin otettu sitä, niin meillä nyt varmaan olisi hyvinkin 100 kilsaa vielä jäljellä tässä kohtaa ton mukaan, niin ihan oltaisiin päästy tuolla yhdellä kotilatauksella tänne perille asti. Ja siltikin vielä olisi virtaa lähteä etsiskelemään nyt laturia, että nyt vaan tuli otettua siinä, kun oli se tilanne semmoinen, että siinä latureita oli saatavilla ja näin, niin. Mutta seuraava lataus on sitten vähän pitempi ja se on ihan ok, koska mulla on kova nälkä ja näin. Näin tämä homman kuuluu toimiakin. Silloin ladataan, kun pysähdytään ja nyt sitten tulee pidempi stoppi, koska ei tässä kerta kaikkiaan voi syömättäkään olla. Joten mä lähden tästä suunnistamaan sinne Korian napsille varmaankin. Mä kokeilen navigoida tällä auton omalla navigaattorilla nyt sinne apsille ja tää ei kylläkään tunnista. Täältä katsoo, että täällä oli vaan niinku 22 kilowattista laturia 2 kappaletta, mutta siellähän oli aika paljonkin latureita, 150 kilowattisia, niin en tiedä onko tämä nyt sitten vain vähän vanhentunutta infoa vai mikä juttu, mutta jospa tämä osaisi nyt sitten vähän lämmitellä tuota akkua vaikka, kun mä tästä navigoin sinne. Matkahan nyt ei ole kyllä kovin pitkä, mutta katsotaan. Aja seuraavalle tielle. Joo. Nyt en tiedä yhtään, että onko sitä mahdollista nähdä jostain, että se lämmittää akkua, mutta jaha, painoi vissiin huonosta kohtaa, mutta. Aja seuraavalle tielle. Ajan. Ihmiset katsoo, että mitä tuo kuvaa autossa. En tiedä, mutta voisi ajatella, että se jossakin voisi joku ikoni siitä lämmityksestä olla, jos sitä tapahtuu, mutta en mä kyllä näin yhtäkkiä löydy. Voisi ajatella, että täällä voisi esimerkiksi olla jossakin tuolla yläreunassa, mutta eipä näy sen tyylistä. Hyvä. Lähdetään liikenteeseen. Vähän pitää varoa noita lastia tuolla, kun on vähän painavia ja hölskyviä. Tää olisi niinku Anjalan keskus ilmeisesti tämä, missä nyt on. Käänny 100 metrin päästä vasemmalle tielle 359. Yes. Tuli muuten tosi kuuma tuossa, kun hetken aikaa autosta pihalla höpötteli ja vähän niitä renkaita nosteli, niin tuntuu, että ei tämä auto ole vieläkään jäähtynyt täältä sisältä aivan siihen, mitä se oli. Ja on vähän selkä nihkeä, mutta ei se mitään. Kivahan se on, kun aurinko paistaa. Älkää nyt pyörät siellä, lähteekö liikkeelle. Mutta joo, katsotaan nyt sitten, kuinka paljon tuosta saadaan nypittyä lisää sitä elektronimehua. Kuinka pitkälle sillä päästään. Nyt siellä näytti lounassa olevan kyllä 4 asti vissiin siellä apsilla, että ei mitään hätää, kello on 2 tässä kohtaa. Ja mä oon aika mukavasti aikataulussa kyllä, että jos mä saisin siitä jopa kiskastua niin kuin aika täyteen akun, niin sillä voisi päästä kotiin asti sitten, niin sehän voisi olla ihan jees. Jos se olisi niin kuin semmoista taktiikkaa tässä suunnitellut, niin ehkä toki olisi kannattanut ottaa laturi vielä pikkasen kauempaa niin kuin täältä katsottuna niin kuin kotiin päin, niin
olisi paremmat säästöt, koska mulla on tätä virtaa aika hyvin täällä vielä. Mutta katsotaan kuinka meidän käy. Ja en mä tykkää aivan niitä viimeisiä prosentteja kituutella, sitten se on aika jotenkin tylsää ajamista, niin en mä sitten, mieluummin mä otan sitten pikku latauksen sitten jossain vielä, jos tarvii, kuin se, että pitää ruveta hidastelemaan sitten matkalla, että pääsee perille asti. Mutta toistaiseksi tää on mennyt tosi mukavasti ja niin kuin tuossa myyjällekin äsken sanoin, että hänelläkään ei vielä kauhean pitkä kokemus ollut ilmeisesti tosiaan näistä autoista, niin mukava on ollut ajaa tällä. Tosi kiva tämmönen matka-auto kyllä. Että nämä penkit on niin kuin sanoin niin vähän semmoset, mutta ei tässä nyt sillä lailla väsynyt kyllä oo, että kyllä tässä on ihan istunut. Tuuletus olisi kiva, kun näissä on tämmöistä reitettyä nahkaakin vähän tuossa, niin eikö se nyt voinut laittaa sen systeemin samalla, että saisi vähän viilennettyä näitä, niin olisi vielä parempi, koska tänne lämpimään autoon istuu, niin nämä nahkapenkit kuumat sitten, mutta sitä ei ole, eikä ole parempia penkkejä. Mutta tosi lepposaa, kun eihän tässä sillä lailla, että vauhti nyt ei hirveästi tunnu, vaikka 100 päästelee, niin se on hyvin lepposaa. Ja alusta on riittävän miellyttävä ja kaikki toimii kivasti, niin vähän on tässä infotainmentissa vielä opettelua, että pääjutut niin kuin löytyy täältä hyvin, mutta sitten just tämmöiset niin kuin tämä esilämmityshomma ja muut niin on vielä vähän hakusessa, mutta semmoisen tää on tietysti hyvä tämmönen pitempi ajelu, että tässä saa nyt vähän sitä näppituntumaa sitten kerrytettyä, että miten nämä hommat toimii. 22 kilometriä olisi nyt sinne laturille sitten tästä. 33% on akkua, 165 kilometriä. Mutta siinä kun mä syön ja lataan, niin se on puolisen tuntia ehkä saattaapi olla siinä. Ja mitäs kello on sitten? Se on, joo, kyllä tässä ihan järkevään aikaan kotiin pääsee, että kerkiää illallakin ehkä vielä jotain tekemään, kun lähti järkevään aikaan aamulla siinä ennen 8 liikkeelle. Niin vaikka pitkä pätkä onkin, niin on tämä mennyt yllättävän kivasti. Ei sopi toki vielä juhlia, kun ollaan vasta just käännytty takaisinpäin, mutta ainakin kahvinvoimalla on jaksanut hyvin ja onhan mulla tämä mestarin mekis täällä sitten kans, että jos ei enää kahvia tuostettua, niin saa tuosta potkua sitten päivään. Nukuin kyllä tosi huonosti jo edellisenkin yön, ettei millään meinaa tulla uni. Meillä oli vieraita siinä illalla ja tuli vähän juotua kahvia sitten vielä siinä ja sitten menin vielä autotalliinkin sen jälkeen vielä sinne puuhastelemaan. Niin kyllä ei ainakaan kovin myöhään vitti jättää tuo juomista, ettei taaskin käy niin, että ei uni tuu simmuun sitten. Lähestymme ruokaa, mikä on mulle se oleellisin tällä hetkellä. En oikein muuta pysty ajattelemaan. Mulla on semmonen putkinäkö johonkin perunamuusiin tai johonkin muuhun. Mutta ehkä sitä täältä saa. Tai siis en välttämättä juuri perunamuusia halua, mutta enemmän vaikka olisi jotakin paistettuja perunoita ja jotakin lihaa. Mutta katsotaan mitä löytyy. Joku tuolla jollakin crafterilla kuumotellut tuolla perässä tässä nyt koko ajomatkan tänne. Katsotaan onko senkin nälkä vai mikä silloin ajatus. Kuinkahan pitkä video tästä muuten tulee? Mulla on vähän sellainen fiilis, että nyt saatte pitkän video, jota ei kovin moni jaksa katsoa, mutta se ei haittaa. Se on tämmönen testivideo sitten, että kuinka sellaiset menestyy. Mutta tämä on itselle ainakin mielenkiintoinen nyt tämä testi, että miten tämän auton kanssa tämä pitkän matkan teko sujuu sitten. Niin siinä mielessä on kiva tämä tehdä. Ja jotenkin se on tietysti niin kuin itsellekin ehkä sellainen niin kuin, tää tulee vähän niin kuin järjestelmällisemmin ajateltua asiaa tässä, kun tekee videota samalla. Ja käänny sitten ensimmäiselle tielle vasemmalle. Käänny oikealle tielle Suviojan tie. Crafterin kuskilla nälkä, sillä oli varmaan sitten töihin kiire. On vähän myöhäinen lounasaika. Katsotaan, tässähän näitä latureita näyttää olevan. Käänny vasemmalle ja sitten saavut määränpäähän ABC-lataus, ABC Porja Kouvola. Olet saapunut määränpäähän ABC-lataus, ABC Porja Kouvola. Määränpää on oikealla. Pitää vähän miettiä, että nyt kun ei ole Teslalle liikenteessä, että miten parkkeeraa, ettei vie niin kuin vääriä pistooleita tuosta, mutta näin mä nyt sen ajattelisin, koska mulla se latausluukku on nyt tuolla ja joo, hyvä. No niin, ja siellä on pukattu piuha taas kiinni niin kuin asiaan kuuluu ja nyt sitten vaan odotellaan vähän pitempi pätkä, että saadaan kunnolla tavaraa ja siellä näkyy 29 on nyt taulussa
kapasiteettia jäljellä tällä hetkellä. Pikkuhiljaa alkaa nopeus sieltä nousemaan, niin katsellaan vähän mihinkä asti tässä nyt sitten päästään. Että periaatteessa 150 kilowattia pitäisi olla käytettävissä, että ei mitään ruuhkaa ole tässä laturilla, mutta katsotaan kuinka käy. Mitä päälle 50, kun se siinä kerkesi vilauttaa äsken vasta. Ja nyt sitten katsotaan, mitä se sanoo. 75, no joo, yli 80 mennään. No, nyt mennään jo kovempaa, mitä siinä edellisellä latauksella. 88. Joo, edelleen kiipii. Ihan lupaavasti. Päästäänkö yli 100 sen? Luulis. Jahka tuo nyt tuossa vaan saa niinku pikkuhiljaa käteltyä hommaa paremmin. Joo, nyt mentiin yli 100 sen. Ihan mukavasti. 115. Tuo on jo ihan jees. Mutta jos vähän saisi vielä lisää, niin ainahan se maistuu. 120 rikki. 130 meni rikki. 134. Siinäkö se oli? Ei, 135. Nyt näyttää, ei kehity enää. Tuosko oli paras nyt, mitä saadaan tällä kertaa. Voi olla, ettei se tuosta enää lähde. Ehkä se ei ole ihan riittävän lämmin se akku sitten, että tulisi enempää. Tai sitten se ei ole riittävän tyhjä. En tiedä minkälainen se latauskäyrä tässä nyt sitten on, että jos olisi tultu 10%. Ja no niin, ja siellä on meikäläisen myöhäinen lounas. Siinähän on pizzaa ja makkaraa ja salaattia ja kaiken muista. No niin, aivan hyvää oli kyllä. No niin, tästä näkyy sitten, että 50% kun oli latausta, niin siellä vielä oli 111, tuossa vielä 100 kilowattia latausteho, 61% kun mennään. Sitten kun on 67% akusta, niin mennään alle 100 kilowattia, 93 näyttää nyt. Sitten tuolla on 80 kilowattia teho, kun akku on tuossa mallis. Ja kun ollaan 80, niin sitten 40 kilowattia enää, eli selkeä pudotus tapahtuu tuossa. Ja autokin siitä ilmoitteli tuolla appissa, että nyt on saatu niin kuin se 80 pinnaa täyteen, että voi miettiä jatkotoimenpiteitä. Ja tuossa nyt sitten näkyy vielä, että kyllä siellä päälle 40 tulee tuossa vielä sitten, kun mennään 80-90 kieppeillä tuossa. 90 vielä näyttää tuolla, että tulee, no 36 on nyt tuolla. No niin, syöty on ja hetken on tässä autossakin jo istunut ja ihmetellyt, että mitenkäs tämän paluuhomman kanssa tehdään. Nyt on 95% akussa ja kyllä täytyy sanoa, että kyllähän tuossa niin kun, sitten kun tuo 80% tulee akussa täyteen, niin aivan niin kuin käsijarrusta joku vetää, että siinä kyllä tipahti sinne 40 kilowattiin saman tien niin kuin se latausnopeus ja nyt se on sitten siellä jossakin 36 tai mitähän se on ollut tässä sitten, kun mennään yli 90, mutta no nyt on jo 96, että kyllä mä aika niin kuin valmis rupean olemaan tässä lähtemään ja toi navi näyttää kyllä, että päästäisiin kotiin. Se tosin kyllä arpoo tätä tässä välillä, että nyt se taas näköjään näyttää, että yksi pysähdys perillä 19.23. Sitten mä vaihtelen täältä vähän. Nyt se näyttää, että ei ole pysähdystä ja 23 pinnaa akkua perillä. Että mä en nyt oikein tiedä, mitä tässä uskoisi, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että kyllä tällä luulisi jo pääsemään, kun kertaa toisenkin suuntaan olisi päässyt. Ja keli on vaan lämmennyt, no, tuulesta en tiedä onko vastatuuli vai ei, mutta niin eiköhän tämä ala olla homma valmis. Tuossa näkyy tosiaan tilanne, että kohta heilahtaa 500 rikki tuossa arvio-rangeissa, niin se kyllä näyttää mukavalta tällä mittarissa, että voi kun saisi talvellakin nämä lukemat, niin ei olisi kyllä härän päivää tällä ajalla, mutta ehkä tässä nyt sitten junnin verran talvella joutuu antamaan niin kuin siimaa tuolle lukemalle. Jeps, sitten vaan sama takaisin toisinpäin, eli kyllä mä samaa reittiä nyt meinasin mennä niin kuin suorinta tietä, vaikka siinä nyt olisi toinenkin vaihtoehto, mikä kiersi niin kuin sieltä vähän Tampereen länsipuolelta jonkun lenkin ja se oli vaan pari minuuttia pidempi sitten ton arvion mukaan, mutta sille se kovasti olisi tyrkyttänyt tuossa jo aiemmin, että niin kuin ei tässä pääsisi niin kuin ilman latauksia kotiin, mutta katsotaan nyt. Nyt se mulle yrittää väittää, että Parkanossa pitäisi vähän ladata ja sitten kotona olisi 44%, missä ei ole mitään järkeä niin isolla varauksella mennä kotiin. Että en tiedä, onko tuo vähän nyt sitten varovainen jotenkin tuo navi, mutta katsotaan miten homma etenee, että alkaako ennusteet muuttua tässä kun lähestytään sitten kotia. Mutta nyt on maha täynnä ja kaikki hyvin taas ja
Ei muuta kuin viedään tämä alumiinikumilasti sitten kotiin ja pistän ne sitten varastoon. Eli ei nyt vielä alle tuu, että ajetaan näillä nyt niin pitkään kun se talvirengasaika tulee. Että vähän nyt hassua sillä, että mulla on tossa niin kuin nuo, mutta aion ottaa ne sitten vasta keväällä ajoon. Että ne on nyt 23 vuoden paistoleimalla nuo kumit, että kyllä mä ne kerkiän sitten ajamaan loppuun sillä lailla, että jos mä nyt sitten ajan niillä ensi kesän ja sitä seuraavan kesän esimerkiksi, niin sitten ne varmaan alkaa olla loppu ja ei nyt vielä kivikovat siinä kohtaa ole. Niin ei tässä muista mitään ongelmaa sillä lailla ole. Niin tää on nyt tämmönen puolijärkevä systeemi, minkä mä keksin, että kyllä mä kattelin tosiaan, että tarvikevanteet vois ostaa, mutta halvimmillaankin se olisi niin kuin 18 niin kuin ehkä joku 600 per kierros niin kuin pelkät vanteet. Siinäkin pitäisi ottaa ne niin kuin kaikista niin kuin rumimmat Kiinan tinat, mitä sitten vain löytyy. Ehkä sitten se 8 satkua kun laittaisi, niin saisi vähän mieluisamman näköiset vanteet jo. No sitten paineanturit tarvikkeina se on varmaan se 200 helpostikin. Ja sitten ollaan tonnissa. Ja sitten kumit siihen päälle. Joku, sanotaan on vaikka 600, niin 1600 sitten niin kuin sillä setillä. Versus se, että mä ostin nyt sitten nämä. Sitten mun pitää kyllä ostaa ne talvipyörät sitten, joihinkä sitten menee taas varmaan joku 800 sitten. Eli periaatteessa mulla menee se sama 1600 nyt sitten rahaa, mutta mä saan noin niin kuin 19-set orkkisvanteet, jotka sinänsä on ihan ok näköiset mun mielestä. Ja sitten periaatteessa mä saan niin kuin kaupan päälle nuo kumit sitten, mitä niissä on. Eli noissa oli hyvin, oliko niissä joku 7 milliä ainakin ilmoituksen mukaan pintaa. Ja mitä katsottiin tuossa, niin oli hyvin pintaa, niin että sen tällä keikalla nyt sitten tavallaan tienaa nuo ihan hyvät renkaat, mitä noissa on päällä, jos vertaisi tuohon niin toiseen vaihtoehtoon. Niin on siinä joitakin satasia tietysti niin kuin säästöä, jos tämän niin kuin näkee ulkonäöllisesti ja näin muuten niin kuin riittävän vastaavaksi kuin se toinen vaihtoehto. Ja no, tulee tässä pikkasen kuluja tietysti tästä hakumatkasta, vaikka tämä sähköt ei kauhean paljon maksa, kun tuolla itse ladatulla sai ajaa niin kuin tuonne päin, mutta tietysti nyt no en katsonut vielä mitä tuo kustansi tuo lataus, mutta olisiko se 15-20 euroa, mitähän tuohon meni sitten tuohon lataukseen, niin semmoista. Mutta kyllähän sähköautolla kun ajaa, niin siinä on ne todelliset kulut sen arvon aleneman kautta on niin kuin ihan semmoinen niin kuin eri asia kuin mitä vain se sähkökulu siinä on. Mutta semmoista. Saadaan kuitenkin tehtyä tämä video tässä samalla ja saa totuteltua tähän autoon ja saa vietettyä tämmöisen autoilupäivän täällä yksinäisyydessä pienille kameroille höpötellen, niin kai tälläkin joku arvo ehkä on, en tiedä. Mutta näin. Nyt se näyttää järkevästi, että ilman latausta kotiin ja 25% on kotona virtaa. Mä pistin tuon poikki tossa. Vielä ei ole Tampereellakaan tosiaan, mutta uudestaan pyysin navigoimaan, niin nyt se näyttää sitten jotenkin järkeviä lukemia, niin tuo kyllä kovasti meille riittää. Ei ihan turha ladata tuossa välissä, ellei nyt sitten tarve stopata, niin voi siinä ladatakin, mutta kyllä se turha on. Halvempaa se on tehdä kotona. Ja hei, mehän ollaan kuulkaas kotona. Ei tuossa matkan aikana oikein enää mitään mielenkiintoista tapahtunut, niin mä ajattelin, että kuvataan vain nyt sitten, kun päästiin tänne kotiin, että kuinka meidän kävi. Sen verran, että mä nyt Parkanossa tuossa pysähdyin vähän jätskiä ostamassa ja sitten Jalasjärvellä vielä pysähdyin vessassa käymään, mutta muuten niin kun matka oli aika suoraviivainen tuossa sitten niin kun kotiin asti. Välillä vähän piti ajaa hiljempaa, että siellä oli pikkasen liikennettä, mutta ei mitään sen kummempaa. Ja katsotaan nyt sitten, mikä on meidän akun tilanne. Ja siellähän tuo näkyy. 29% on vielä jäljellä, eli melkein 150 kilsaa tuolla päästelisi menemään, että ei mitään hätää, että tosiaan oli aika varovainen se arvio siinä, kun se meinasi pysähdyttää mua sitten vielä latailemaankin tuossa välillä, että nyt tosiaan ei ladattu sen ruokastopin jälkeen kertaakaan ja silti on kotona näin hyvin virtaa vielä jäljellä, että kyllä tämä niin kuin aika mainio kokemus nyt kyllä on ollut tämä ajo tämän kanssa, koska jos tämä olisi vielä niin kuin halunnut tehdä oikein niin kuin hyvin, niin munhan ei olisi tarvinnut ladata ensinnäkään siinä, missä otettiin se 10 kilowattituntia siinä Ylöjärvellä,
mä olisin voinut painella sinne vaan ilman sitä ja silti mä olisin päässyt lataamaan sitten sinne appsille, jos mä olisin siinä halunnut syödä. Tai sitten mä olisin voinut tehdä sen latauksen ja jos ei olisi ollut niin kova nälkä, niin mä olisin voinut ajaa vähän pitemmälle siitä paikkaa, missä nyt söin ja syödä vähän myöhemmin ja ottaa sitten vähemmän virtaa ja näin päin pois. Ja joo, et ei ollut edes mikään niin optimaalinen suoritus, mutta meni kyllä sillä lailla tosi hyvin, että eihän mä nyt oikeastaan tätä autoa tarvinnut odottaa, että mä vähän odotin siinä, sitten kun mä olin syönyt, niin siinä pihalla kyllä ja kattelin, että no ottaisinko mä dronella kuvaa vai enkö mä ottaisin, no päätin, että en mä nyt taida ottaa sitten kuitenkaan ja vähän odotin, että se lataa vielä sinne johonkin mihinkä 95, 96, 97, mihinkä se nyt menikään sitten ne viimeisiä hitaita prosentteja siinä, mutta että niitäkään ei olisi tarvinnut, että mä olisin aivan hyvin voinut lähteä vaikka jo alle 90% varauksella liikenteeseen, niin se olisi kyllä mennyt siihen mun aikatauluun sillä lailla, että ei olisi mitään niin kuin tarvinnut autoa odotella, että vaikka tämä ei ole maailman nopein lataamaan, niin ihan hyviä latausnopeuksia. Se 135 taisi jäädä parhaaksi, mitä siinä saatiin irti ja sitten se rupesi siitä pikkuhiljaa hidastelemaan, mutta aika kauan pysyi siellä yli 100, niin se kohtuu ajassa kuitenkin sieltä täyttyi ja joo, mä oon ihan tyytyväinen kyllä. En mä niin kuin tarvi matkantekoon näin kesällä niin kuin yhtään enempää, mitä tämä antaa, että tässäkin nyt kyllä niin kuin ukosta loppu niin kuin menohalut jo ennemmin kuin autosta ja joutui niitä stoppeja pitämään, niin ei mitään moitittavaa. Takaveto, isoakkunen, Mustang Mach-E, varsinkin kesällä, niin oikein hyvä matkantekoauto. Mukava, akkua riittää kovasti, kaikki toimii, niin aivan jees. Talvella katsotaan nyt sitten, mutta totta kai sitten range putoaa merkittävästi, että mä veikkaan, että se on varmaan ehkä 350 voi olla semmoinen realistinen, mitä voi päästä täydellä akulla sitten, jos on oikeasti pakkasta. Mutta sen nähdään sitten, kun talvi tulee, että mitä se sitten oikeasti on. Mutta mä rupean purkamaan tuota rengaskuormaa tuolta nyt sitten talteen ja menen vielä jotenkin puuhailemaan ja katselemaan, että onko täällä meillä ketään muita kotona ja näin päin pois. Niin tää oli tämmönen päivä. Kello on nyt 7:30. Joo, vähän yli. Niin tää oli tämmönen koko päivän setti, mutta tämmöisellä autolla niin se oli ihan mukava tehdä. Ja jos nyt joku oli niin hurja, että jakso loppuun asti katsoa, niin erityiskiitokset sinne ja toki kaikille muillekin, mutta ette te niitä näe, kun te ette ole katsonut tänne loppuun asti. Tai jos mokomat olette hyppinyt yli sieltä videosta, niin voi kauhia, se on hirvittävää. Noniin, mutta morjes.